kurssi, todistuksen kirjoittelu ei aina ole hauskaa hommaa, varsinkaan jos joudut näitä tekemään kymmenille tai pahimmassa tapauksessa sadoille oppilaalle. Voit toki copy-pastata, mutta on olemassa vähän helpompi tapa. Wordissä on toiminto nimeltään postitukset. Mutta ennen kuin voit käyttää sitä, luo taulukko Excelissä. Luo sarake, missä on nimet, joko etu- ja sukunimi erikseen tai yhdessä. Voit luoda sarakkeita kurssinimille ja arvosanoille ja halutessa useampi. Lopuksi voit tehdä sotusarakkeen ja voit laskea keskiarvon näistä arvosanoista ja lisätään vielä päivämäärä. Tallenna tämän jälkeen taulukko ja sellaiseen paikkaan, jotta löydät sen helposti sitten Wordista. Ja aloitamme menemällä postitukset välilehdelle. Ja valitsemme vastaanottajat. Ja käytämme aiemmin luotua luettelua. Ja tässä etsimme sitä arvosanatiedostoa. Avaamme sen. Jos meillä on sarakeotsikkoja, rastitamme tämän. Valitse OK. Tämän jälkeen ei vielä tapahdu mitään, mutta nyt lisäämme yhdistämiskenttiä. Ja kirjoitamme tekstiä ja tämä kirjoitettu teksti näkyy jokaisessa todistuksessa. Tämän jälkeen esikatselemme tuloksia. Ja voimme selailla oppilaita tällä tavalla. Tämän jälkeen viimeistele ja muokkaa yksittäisiä asiakirjoja. Ja tässä voit tehdä jokaisesta yhden tiedoston tai valita osan. Nyt avautui uusi tiedosto ja näitä voit muokata ennen kuin tulostat niitä.